meidän ohjelmaa tänään. Me esitellään hanketta, mistä on kyse, ja esitellään myöskin itseämme, ketä meitä tässä hankkeessa on. Sitten käydään maatalousalan tai luonnonvara-alan koulutusasioita läpi, mitä kaikkia mahdollisuuksia on, missä kaikkialla niin meidän liittojen alueella pystyy luonnonvara-alan koulutusta opiskelemaan. Ja sitten meillä on koulutuskeskus Salpauksesta Sari Jussila paikalla, ja hän kertoo Salpauksen näkökulmasta terveiset, ja sitten Helsingin yliopistolta Kari Elo myös samoin sitten yliopiston terveiset. Megaboost-hankkeet toimii Uudellamaalla, Hämeessä ja Kaakkois-Suomessa, ja meillä on sitten Kaakkois-Suomen, Uudenmaan ja Hämeen lisäksi myös SLC Nyland on tuottajaliittona mukana, eli Uusimaa, Häme ja Kaakkois-Suomi on suomenkielisiä ja SLC Nyland sitten ruotsinkielinen tuottajaliitto, ja meillä on jokaisella liitolla on oma hanke, Megaboost-hanke, mutta teemme vahvaa yhteistyötä, ja yhteistyössä näitä asioita viedään eteenpäin. Tuossa on myöskin mainittu vähän meidän taustoja. Outi Hämeestä on maatalousyrittäjä ja MTK Hämeen järjestöasiantuntija. Ei suoranaisesti maataloustutkintoja Outilla taustalla, mutta monenlaista muuta. Sitten on Elina, MTK Hämeen kenttäpäällikkö, ja agrologi ylempi ammattikorkeakoulututkinto lukion lisäksi sitten Elina. Mirka on Uudenmaan tuottajaliiton järjestöagronomi ja lukion lisäksi yliopisto käynyt maa- ja metsätaloustieteiden maisteri, agronomi, tutkintonimike. Ja sitten minä, Matti Seitsonen, olen Kaakkois-Suomen kenttäpäällikkö, viljelijälinjan käynyt ja agrologitutkinnon suorittanut. Silloin ei vielä ollut ammattikorkeakouluja, kun olen itse ollut koulussa. Ammattikorkeakoulu tuli, tai itse asiassa tuli sinä aikana ensimmäiset valmistui sitten vuosi vai kaksi minun valmistumisen jälkeen niin tuolta ammattikorkeakouluista. Meillä on Ammi Malkamäki, SLC Nylandin nuorisovastaava mukana tässä, ja hänellä on Hämeen ammattikorkeakoulun ylempi ammattikorkeakoulututkinto, ortonomi. Tällaisilla taustoilla me tehdään tätä hanketta. Miksi Megaboost-hanke on olemassa? Maatiloilla tai maaseudun yrityksillä omistajan vaihdosten määrä on huolestuttavan vähäinen, eli maaseudun yritysten määrä vähenee kovaa vauhtia, ja yrittäjät ikääntyy, ja uusia yrittäjiä on vaikea löytää alalle, ja sen takia sitten Megaboost-hanke myöskin käynnistettiin, että saataisiin sitten kiinnostusta ja innostusta lisääntymään maatalousyrittäjyyttä kohtaan. Ja tietysti se myöskin tarkoittaa, että tarvitaan opiskelijoita, että sitä potentiaalista yrittäjäkuntaa ja maatalouden, maaseutualojen, luonnonvara-alojen työntekijöitä myöskin sitten löytyy. Joo, meillä on tavoitteena edistää maatilojen omistajanvaihdoksia ja onnistuneita maatilojen omistajanvaihdoksia nimenomaan, että pystytään sitten myöskin, tai tavoitellaan, että saadaan siitä varsinaisesta omistajanvaihdosprosessista
sellainen onnistunut tapahtuma. Sitten me uusia yrittäjiä, jo alalla olevia myöskin tämän hankkeen kautta tavoitellaan ja heidän osaamisen ja hyvinvointia halutaan parantaa ja sitten myöskin tutustuttaa yrittäjiä toisiinsa ja meidän tärkeisiin sidosryhmiin ja sitä kautta sitten yrittäjien verkostot myöskin paranee. Maatalouden julkikuva on välillä saa kolauksia ja jos ottaa tiedotusvälineistä viimeisimmät maatalouteen liittyvät uutisoinnit ja keskustelut, niin vaikea sieltä on löytää niitä positiivisia juttuja, paljon sellaista negatiivista ja haastetta ja sellaista kyllä on, mutta pyritään myöskin tämän hankkeen avulla niin sitä puolta kehittämään. Sitten lähdetään käymään luonnonvara-alan koulutukseen ja siihen liittyvää asioita läpi. Luonnonvara-alahan on erittäin monipuolinen. Sekä koulutustarjonta että työllistymisvaihtoehdot on varsin laaja-alaisia ja monipuolisia. Kaikkihan ei todellakaan tarvitse olla yrittäjiä, vaan on sitten varmaan itse asiassa jopa enemmän luonnonvara-alan koulutuksen käyneistä, niin on sitten ihan palkkatöissä tai vaikka on yrittäjinä, niin ei välttämättä maatilayrittäjiä, vaan sitten monen muun alan yrittäjiä. Maatalous, metsätalous, puutarhatalous, kalatalous sekä sitten luonto- ja ympäristöala on niitä koulutushaaroja, niin kuin mitä sitten luonnonvara-alalta löytyy. Tasojahan on sitten löytyy käytännössä 3, eli siis ammatillinen koulutus, noin 2-3 vuotta kestävä koulutus, mikä antaa ammatillisen pätevyyden toimia alalla ja vastaa ihan niin kuin muitakin ammattikouluja sitten muillakin aloilla. Sitten ammattikorkeakoulu on seuraava taso. Siinä kokonaiskoulutus kestää vähän opiskelijasta riippuen 3,5 vuodesta 5 vuoteen, miten haluaa, kuinka aktiivisesti niitä eri kursseja sitten suorittaa, onko niin kuin, haluaako kiihyttää ja nopeammin valmistua vai meneekö väljemmällä ohjelmalla ja sitten viettää vähän enemmän aikaa. Ja sitten tietysti yliopisto vielä, ja siinä se on sitten ihan siitä kurssi valikoimasta kiinni, että minkä aikaa siinä sitten menee. Mutta ihan tai niin kuin vastaavat koulutustasot niin kuin muillakin aloilla. Se, että mitä kaikkea niin luonnonvara-alaan sisältyy, paljon luonnonvara-alaa tietysti liittyy ruokaturva-asioita, eli se ruoan tuottaminen, elintarviketeollisuus ja sinne liittyvät toimet ja kaikki se on sitä ruokaturvaa. Sitten on teknologiaa, koneisiin, laitteisiin liittyvää osiota. Ilmastotoimet, niin kuin ympärivuotinen kasvipeitteisyydet, hiilensidonnat ja ravinteiden tehokas hyödyntäminen sitten tuolla viljelytoimenpiteissä. Paljon siihen liittyvää neuvontaa
neuvontaa ja koetoimintaa myöskin sisältyy tähän luonnonvara-alaan. Sitten erilaiset energiaratkaisut, ihan yhtä lailla monimuotoiset energialähteet, niin ei pelkästään öljy tai puu tai turve, vaan sitten myöskin paljon näitä eri biomassoja ja muita niiden hyödyntämistä. Sitten luonnon ja ympäristön hoitaminen, esimerkiksi puutarhatalous ja nämä viherrakentamispuoli ja ympäristösuunnittelu ja sellainen. Tuossa sitten näkyy vähän, että mitä suomalainen maatalousyrittäjyys on ollut viime vuonna. Meillä on noin 41 000 maatilaa, mistä perheviljelmiä on suurin osa, eli 84%. Sitten on yhtymiä, missä yleisimmin sisarukset tai 2 sukupolvea harjoittaa yhdessä sitä maatalousyrittäjätoimintaa. Sitten on osakeyhtiömuotoisia maatiloja 4% ja perikuntia 2%. Suomalainen maatila on keskimäärin ollut viime vuonna 56 hehtaaria pinta-alalta, toi on peltoviljelyn pinta-ala. Sitten niistä maatiloista niin suurin osa on kasvinviljelytiloja, eli toi 3/4, ja lopuista suurin osa taas on kotieläintiloja, lypsylehmät, emolehmät, lihakarja, siat, kanat, hevoset, vuohet, lampaat. Puutarhatiloista on noin 4% ja sitten sellaisia sekamuotoisia, miltä löytyy todennäköisesti vähän kaikkea, niin niitä on noin 2%. Suomalaisten viljelijöiden keski-ikä on 55 vuotta. Se on ollut kovassa nousussa tuo keski-ikä, mutta edelleenkin niin suomalaiset viljelijät on EU-alueen nuorimpia tai ihan nuorimpien joukossa noin niin kuin keski-iällisesti ajatellen. EU-alueella maatiloilla niin alle 40-vuotiaita yrittäjiä on vain 12%, ja näistä nuorista niin naisyrittäjien osuus on vain 3%, eli selkeä sukupuolijakauma edelleen on vanhaan pohjoismaiseen tyyliin oikeastaan, näin voisi sanoa, niin olemassa. Sitten jos näitä eri tuotantosuuntien viljelijöiden ikää ajatellaan, niin kotieläintalouden tilat on nuorempia ja sitten kasvinviljelytilojen viljelijät on keski-ikää nostattavia, että ne on vanhempia. Ja tämä on yksi sellainen myöskin, mihinkä niin kuin tällä hankkeella pyritään vaikuttamaan, että myöskin muilla tiloilla niin toi keski-ikä ei nousisi niin vahvasti. Ostan tuolta että suomalaiset viljelijät on Euroopan EU-alueen nuorempia, mutta sitten se keski-iän muutos on myöskin EU-alueen nopeinta. Syy siihen, miksi Suomessa on nuoria viljelijöitä, niin on vanhoista eläkejärjestelmistä johtuva, mutta nyt se maatalousyrittäjien eläkejärjestelmä on muuttunut ja se omalta osaltaan myöskin nostattaa viljelijöiden keski-ikää. Tässä on sitten tilastoa siitä, miten tilamäärä on kehittynyt ja ennuste siitä, miten se tulee kehittymään. Ja kyllähän toi tilamäärän alenema on raju, mutta sitten ihan samalla tavalla se sitten suoraan vaikuttaa siihen, että keskikoko tulee nousemaan.
koska käytännössä niin sitä peltoa, vaikka joku tila lopettaa viljelyn, niin sen tilan pellot ei jää viljelemättä, vaan ne menee sitten jollain toiselle siihen lähialueen viljelijälle viljeltäväksi. Monialayrittäjyys koko aika lisääntyy maaseudulla. Maatilat, sinne tulee monta eri tukijalkaa siihen elannon saamiseen, ei olla enää yhden tukijalan varassa ja sitten monellakin maatilalla niin siihen rinnalle tulee jotain ihan muuta, se ei välttämättä liity maatalouteen mitenkään, vaan siellä voi olla tila tai joku siitä viljelijäperheestä niin voi tarjota vaikka ruokapalveluja tai sitten neuvontapalveluja tai ihan mitä vaan niin kuin mieleen juolahtaa mutta kuitenkin sitten niin kuin kokonaisuutena käsitellään, niin silloin puhutaankin sitten maaseutuyrittäjyydestä, vaikka siinä osana myöskin se maatalous on mukana. Sitten jos niin kuin yrityksiä sinällään ajatellaan, niin yli 1/3 kaikista Suomen yrityksistä, niin niiden toimipaikat on maaseudulla. Johtuu tietysti tuosta maatilojen määrästä, mutta kyllä siihen tuohon määrään mahtuu jo paljon muunkin alan yrityksiä, mitkä toimii maaseudulla. Maaseudun yrittäjistä tai yrityksistä niin osa on pienyrittäjiä, sitten on perheyrittäjyyttä, monialaisuutta ja pienyrittäjissä on niin kuin monenlaisia palveluja tarjoavia yhden tai 2 henkilön yrityksiä ja kuten tuossa aikaisemmin sanoin, niin ei se välttämättä ole siihen maatalouteen liittyvää toimintaa, vaan voi olla jotain ihan muutakin. Mutta yhtäläistä kaikille maaseutuyrittäjyyteen liittyen on sitten nämä omistajavaihdokset ja uusien yrittäjien löytyminen siinä kohtaa, kun edelliset yrittäjät alkaa ikääntymään ja olisi toiveissa päästä jo nauttimaan eläkepäivistä. Sitten toinen haaste on sellaisilla tiloilla tai maaseudun yrityksissä, missä on vahva kausityövoiman tarve. Päällimmäisenä nyt tulee sitten marja- ja puutarhatilat, missä kesäaikaan niin erityisen voimakas on se kausityövoiman tarve. Talvella ei tarvita yrittäjäperheen lisäksi käytännössä yleensä muita. Ja sitten tämän kausityövoiman löytyminen niin se on ollut jo kauan niin yksi iso haaste. No sitten tähän luonnonvara-alan koulutukseen, kuten tuolla aikaisemmin jo sanoinkin, niin on tämä niin kuin perustutkinto, eli se ammatillinen tai niin kuin koulutukseen liittyy jo perustutkinto, sitten on se ammattitutkinto ja sitten on nämä erikoisammattitutkintoja. Ja perustutkintoja voisi sanoa on nämä ammatillisen koulutuksen osuus, eli ammatillisesta koulutuksesta niin valmistuu maaseutuyrittäjiä, eläintenhoitajia, metsäkoneen kuljettajia, puutarhureita. Luonto- ja ympäristöalalla niin se voi olla sitten ympäristösuunnittelijoita, luontomatkailuun liittyvää alaa tai paljon muutakin. No sitten koulutuksessa tietysti voi hyödyntää kaksoistutkintoja, kolmoistutkintoja, esimerkiksi tuo ammatillisen koulutuksen ja lukion yhdistäminen, niin lukiokoulutuksen yhdistäminen, niin se on varsin yleistäkin ja
siinä sitten niin yleensä vierähtää kyllä sit koulussa vähän kauemmin kuin jos lukisi vain jompaa kumpaa, mutta sitten kun otetaan, että haluaa molemmat käydä lukion sekä ammatillisen koulutuksen, niin silloin sitten taas niin kokonaisopiskeluaika saattaa jäädä paljonkin lyhkäisemmäksi. Sitten meillä on vielä niin on lukioita, mitkä on erikoistunut. Urheilulukiot on varmaan tästä erikoistumislukioista se kaikista tunnetuin juttu, mutta sitten löytyy myöskin tänne luonnonvara-alaan painottuneita tai linjoja, lukioita, missä löytyy luonnonvara-alan linjoja. Siellä on metsästystä, luontolinjaa, luontoympäristölinjaa, eläinlääketieteellistä linjaa, ratsastusta, hevosiin liittyvää ja sitten ihan yrittäjyyslinjaa. Toki yrittäjyyslinja pitää paljon muutakin sisällään kuin vain tämä luonnonvara-alan yrittäjyyden, mutta yhtä kaikki se on yhtenä osana siellä. Sitten jos ja kun tämä ammatillisen koulutuksen jälkeen haluaa miettiä jatko-opintoja, niin sitten sen jälkeen voi sitten mennä esimerkiksi ammattikorkeakouluun, ja ammattikorkeakoulusta niin sitten valmistuu agrologeja, muun muassa agrologeja, metsätalousinsinöörejä, hortonomeja, ympäristösuunnittelijaa, ja sitten taas nämä valmistumisnimikkeet voi pitää sisällään todella laajasti erilaisia suuntautuneisuutta, eli niin kuin agrologipuolella agrologikoulutukseen esimerkiksi toinen agrologi voi lukea kasviviljelyyn, peltoviljelyyn liittyvää asiaa huomattavasti enemmän, ja sitten taas toisella onkin sitten eläintenhoitoon, eläinten ruokintaan liittyvää asiaa huomattavasti enemmän, ja molemmat valmistuu agrologiksi, mutta sitten työllistyvät kovinkin erilaisiin paikkoihin. No sitten myöskin niin yliopistomaailma niin on ihan yhtä lailla sitten tuon lukion ja ammatillisen koulutuksen jälkeen mahdollista, ja siellä sitten menee on sitten nämä kanditutkinnot on siinä alkuvaiheessa, tai niin kuin aikaisemmin tulee maatalous- ja metsätieteiden kandi ja elintarviketieteiden kandi on myös muun muassa näitä tutkintonimikkeitä. No sitten ammattikorkeakoulussa, kun on ensin käynyt sen esimerkiksi AMK-agrologikoulutuksen, niin sitten on nämä ylemmän ammattikorkeakoulun tutkintojen suorittaminen mahdollista, ja siellä pääsääntöisesti tittelinimike on sama, mutta perään tulee vain YAMK lisänimike, ja toki tietysti silloin se opiskelujen ja kurssien syventävät opinnot on vielä pitämälle viety kuin pelkällä AMK-tutkinnolla. Ja sitten yliopistossa niin sitten maatalous- ja metsätieteiden maisteri on se tutkinto, mikä siellä suoritetaan, ja agronomi ja metsähoito ja muun muassa niitä titteleitä. No sitten tietysti voi vielä jatkaa eteenpäin ja suorittaa tohtoritutkinnon ja siihen liittyvän. Se mikä niin kuin kaikelle on se koulutuslinja sitten ihan mikä tahansa kouluttautumistapa, niin kaikelle on
yhtenäistä se, että niitä vaihtoehtoja siellä yhden tutkintonimikkeen sisällä löytyy niin kuin suuntautuneisuutta eri asioihin. Tuosta agrologista puhuin, mutta sitten ihan metsäpuolella se on ihan sama että onko se niin kuin metsätalousopinnot, niin suuntautuuko ne tähän metsän hoitoon vai sitten metsän ympäristöhoitoon. Niissä on vähän eroja, tai sitten onko sitä puun käyttöön niin kuin muuten sitten painottuneita, niin siellä on niin kuin vaihtoehtoja löytyy jokaisessa todella paljon. Ja sitten ihan yhtä lailla esimerkiksi sitten tuolla luonto- ja ympäristöalan opinnoissa niin on luontomatkailua ja ympäristösuunnittelua tai kaupunkirakennetun ympäristön suunnittelua tai sitten pihojen suunnittelua tai monenlaista erilaista vaihtoehtoa niihin löytyy. Se on karttakuva tässä meidän liittojen alueella toimivista pisteistä. Tuolla kuvassa vasemmassa reunassa Kemiönsaarella oleva Axel, se on itse asiassa minulle vähän vieras, en varmuudella osaa sanoa mitä pitää sisällään, mutta käsittääkseni on siis ruotsinkielinen alan koulu. Sitten on Ypäjän hevosopistoa, Mustialan Hämeen ammattikorkeakoulun piste Mustialassa, missä on siis muun muassa agrologikoulutusta. Hämeen ammattikorkeakoululla on useampia toimipisteitä. Lepaalla on puutarhaoppilaitos ja Evolla on sitten kalatalous muun muassa. Sitten on koulutuskeskus Salpaus Asikkalassa, siellä on maatalousalan koulutusta, sitten samoin Keura Saarenkartano, tämä Keski-Uudenmaan nyt hävisi nimi mielestä. No joka tapauksessa Mäntsälässä Saarenkartanolla, niin siellä on maatalousalaopistoa, sitten on opiskelu ja sitten on puutarhaa ja sitten muun muassa Helsingin yliopiston eläinlääketieteen koulutukseen liittyvä Saaren klinikka toimii siellä. Hyvinkäällä on Hyrjän toimipiste ja siellä on muun muassa ympäristöalan koulutusta. Työtehoseuralla Rajamäellä on myös paljon erilaisia alan koulutuksia. Omnian sisältöä en niin tarkkaan muista, mutta siinä on yksi oppilaitos ja samoin Stadin ammattiopistolla on myös luonnonvara-alan koulutuksia ja sitten tietysti Helsingin yliopisto Helsingissä. Sitten mennään tänne itään päin, niin Kouvolan ammattiopisto Edukolla on myöskin luonnonvara-alan koulutuksia, ympäristökoulutusta ja vastaavia. Harjun oppimiskeskus Virolahdella on hevostalouskoulutusta ja sitten maatalouskoulutusta ja sitten siellä on lisäksi vielä Savonian etäkampus, eli silloin saadaan sinne ammattikorkeakoulu agrologikoulutuksen etäkampus löytyy Harjusta. Ja sitten sama ammattiopisto Sampolla on myös luonnonvara-alan koulutuksia. Kiipulan ammattiopisto Janakkalassa joo. Joka tapauksessa eri paikoissa erilaisia vaihtoehtoja löytyy lukuisia tässä kohtuullisen matkan päässä. Minkälaisia kaikenlaisia työllistymismahdollisuuksia luonnonvara-alan
koulutuksella sitten on. Tuohon on listattu muutamia tuossa Excel-taulukosta, kun koostiin, siinä oli 300 eri vastausta saatu siihen, että mitä luonnonvara-alan koulutuksella tehtiin, niin tähän nyt on joitain nostettu sitten vähän erilaisia esille. Yrittäjänä on varmaan, tai on niin kuin todella iso osa luonnonvara-alan koulutuksesta käyneitä. Mutta sitten löytyy opettajia, kansanedustajia, lomitusvastaava, eli se on sitten tähän maatalouteen liittyvä juttu, eli kotieläintilojen lomitusjärjestelmästä hoitavia henkilöitä, ne on lomitusvastaavia ja muita vastaavia. Sitten puutarhurina voi olla puistojen hoitajana tai sitten ihan puutarhaa kasvihuoneviljelyä tai monenlaista sellaista. Huoltomekaanikko esimerkiksi korjaa koneita, laitteita, huoltaa ja korjaa niitä. Sitten jalostuksessa on luonnonvara-alan koulutuksen käyneitä töissä. On sekä kasvinjalostusta, mitä siis Suomessa tehdään Jokioisilla muun muassa, ja missä kasvinjalostuksessa siis taas halutaan ja pyritään parantamaan ja jalostamaan lajikkeista sopivia Suomen olosuhteisiin. Mutta sitten jalostukseen liittyy myöskin eläinjalostuspuoli ja siellä tarvittavat toimet siihen, että karjat edelleen säilyy ja on rakenteeltaan ja ominaisuuksiltaan sellaiset, että ne suomalaisessa maataloudessa on mukana. Sitten erilaisia asiantuntijatehtäviä. Niitähän on jos ei nyt miljoonia, niin on niin satoja erilaisia. Me, ketkä tuossa alussa morjestettiin itsemme, me ollaan kaikki asiantuntijatehtävää tekemässä. Mutta sitten asiantuntijoita on luonnonvara-alan koulutuksen saaneita asiantuntijoita on ministeriöissä, eduskunnassa, ELY-keskuksissa, kuntien ja maakuntaliittojen tehtävissä, kaupoissa, varsinkin sitten maatalousalan kaupoissa, mutta sitten monissa muissakin kaupoissa. Sitten on neuvontatehtävissä, eri neuvontajärjestöissä tai sitten itsenäisinä neuvojina, pankeissa, vakuutusyhtiöissä, mitähän muita. Melkein voi sanoa, että lähes kaikissa sellaisissa yhteisöissä, yrityksissä, yhdistyksissä, mistä saa jonkinlaista asiantuntijapalvelua, niin löytyy myöskin luonnonvara-alan koulutuksen saaneita asiantuntijoita. No sitten pankeissa, rahoituslaitoksissa on ihan niin kuin siellä rahoituspäällikköinä luonnonvara-alan koulutuksen saaneita, mitkä on sitten miettimässä niistä lainahakemuksista ja muista rahoitusasioista, niin päättämässä siitä, että minne ja kelle ja millä perusteilla rahoituksia myönnetään. Luonnonvara-alan koulutuksen saaneita on tietenkin sit vielä eläintenhoitajina ja metsänhoitajina. Ja sitten myöskin toimittajakunnassa on paljon luonnonvara-alan koulutuksen saaneita. Erilaisia ammattilehtiä on
kymmeniä, missä tarvii olla niin kuin alan asiantuntijuutta, että pystyy sitten kirjoittamaan sellaisia artikkeleja, mitkä niin on sitä alaa kiinnostavia ja luettuja sitä kautta. Tässä on pieni pintaraapasu, mutta kuten sanoin, niitä oli monta sataa erilaista tehtävää, missä luonnonvara-alan koulutuksen saaneita, niin miten oli työllistynyt. Maatalous sitten, kun mennään ihan sellaiseen laajempaan katsaukseen, niin maatalous on, tuossa lukee vain, että varmuutta, mutta se on yksi sellainen maatalousluonnonvara-ala, ruokahuolto on yksi niistä kriittisistä sektoreista, mitä ilman on erittäin vaikea yhteiskunnan toimia. Niitä on muitakin, ei maatalous tai luonnonvara-ala ole ainoa, mutta yksi niistä tärkeistä. Jokainen voi miettiä, että jos on ilman ruokaa esimerkiksi parikin päivää, niin kuinka nälkä alkaa olemaan, saati sitten, että poikkeusolot kestäisi pitempään, niin siinä mielessä tärkeästä alasta on kyse. Sitten meillä on erilaisia sivustoja löytyy, missä kerrotaan myöskin maataloudesta, maaseutuammateista, ruoka-asioista, työpaikoista ja sitten erilaisia tilastoja niin löytyy monesta. Ensimmäisenä tuossa Opi maasta ja metsästä. .fi-sivusto on eteläsavolaista tuotantoa ja Metsänhoitoyhdistys Etelä-Savo ja MTK Savonlinnan seutu tekivät yhteistyössä sellaisen infosivuston, missä kerrotaan maataloudesta ja metsätaloudesta Suomessa. Yksi sellainen, mihin kannattaa tutustua. Sitten tämä maaseutuammattiin sivusto, niin siellä on kerrottu sama asia, mitä nyt tässäkin on käyty läpi, mutta ehkä osittain vähän syvällisemmin sitten. Sitten toi töitä Suomesta.fi, niin se on ihan tällainen työpaikkavälitys-sivusto, minkä MTK on ollut perustamassa. Juurensa se sai silloin 2020, kun korona iski ja ton ulkomaisen kausityövoiman saatavuus näytti, että tulee haastavaksi, niin silloin sitten töitä Suomesta.fi sai alkunsa, mutta se on nyt laajentunut monen maaseudun toimijan työpaikka ja työntekijä hakusivustoksi ja yritykseksi. Sitten lisätietoja tietysti saa meiltä tuottajaliitoista ja tuottajayhdistyksistä myöskin luonnonvara-alasta. Kiitoksia. Tällainen oli tuohon luonnonvara-alan koulutukseen liittyvä infopaketti, minkä halusin teille kertoa, ja mennään sitten eteenpäin, ja meillä on oppilaitoksen terveisiä kertomassa koulutuskeskus Salpauksesta, ja se oli Sari Jussila. Kyllä, kiitos. Ole hyvä. Eli siis Sari Jussila ja tietenkin ammatillinen opettaja koulutuskeskus Salpauksessa ja nimenomaan siellä Asikkalan kampuksella. Sen verran pakko sanoa tästä omasta maatalouden polusta, eli työllistynyt täysin opiskelemalla maatalousalaa, niin maataloudessa koko ikäni.
Mä olen aloittanut omat opinnot tuolla ihan samassa oppilaitoksessa, missä mä olen nyt opettajana, ja mä aina välillä opiskelijoille sanoin, että tässä sen näette, täältä ei pääse koskaan pois. Sen jälkeen, kun mä olen sieltä valmistunut, niin mä olen ensimmäiseksi aloittanut lomittajana. Sen jälkeen mä olen lomittajien esimiehenä. Tietenkin mä olen ollut muutaman kerran jopa äitiyslomallakin välissä. Sitten mä olen välillä käynyt päivittämässä aina tutkintoa tuolla Jyväskylän ammattikorkeakoulun puolella. Ja jossain vaiheessa myöhemmin myös Hämeen ammattikorkeakoulun puolella, että sain opettajan pätevyyden. Ja sitten mä olen työskennellyt kaupallisella sektorilla niin, että mä olen ollut ensin teollisuuden rehumyyjänä ja sitten kaupallisena myyjänä hankkijalla. Siitä mä olen siirtynyt asiantuntijatehtäviin. Mä olen ollut ProAgrialla 10 vuotta ruokinnan osaamispuolella, nautakarjan ruokinnan osaamispuolella, lopulta valtakunnallisena huippuosaajana. Ja nyttemmin siirtynyt sitten myös tähän, tai siirryin opettajan tehtäviin. Ja olimme jossain välissä jopa myös ELY-keskus peltotukitarkastaja, eli itsekin aika monta noista tehtävistä läpikäynyt ja aina välillä sitten vähän lisää lukenut. Eli esimerkki siitä, että aika tekee agrologin, on vanha sanonta. Eli tavallaan tekemällä oppii ja elämä on ikuista oppimista. Että kukaan meistä ei ole koskaan valmis. Mutta piti vähän käydä läpi sitä, mitä luonnonvara-alan opiskelu nykypäivänä on ammatillisessa oppilaitoksessa. Ja se on hyvin käytännönläheistä. Kaikki asiat nivotaan käytäntöön. Eli jos lähdetään ihan mistä kohtaa hyvää, niin aina jossain vaiheessa tulee käytäntö. Ja jopa sellainenkin kuin yrittäjyys opetetaan käytännössä. Et ensin kerrotaan teoriassa ja käydään teoriassa vaatimuksia ja sitten nuoret perustaa ihan useimmissa oppilaitoksissa NY-yrityksiä tai osuuskuntia ja jopa tienaavat sitä kautta tehden sitä yhdessä opintojen ohella ja opintojen aikana. Metsä, kasvi, eläin, kala, niitä asioita opiskellaan käytännössä. Asikkalan kampukselta voi saada opetusta, täytyy vähän täydentää tamattia. Eli meillä on siis ihan kalatalouden perustutkinto, sitten meillä on luonto- ja ympäristöalan perustutkinto, eläintenhoitaja ja maaseutuyrittäjä. Ja kokonaisvahvuushan meidän kampuksella kaikesta huolimatta, vaikka vähän on oppilaita, niin se on ammattitutkintolaiset mukaan lukien niin melkein 300. Mutta ammattitutkintolaisia ja erityisammattitutkintolaisia on aika paljon. Koulullahan on asuntola ja luonnonvara-alan opinnoista hevospuolihan meillä tulee Jokimaalla. Toki hevoset ovat kesän Asikkalassa ja kaikki koneiden käyttöopetushan tapahtuu meidän kampuksella. Se, että opiskelijan pitää tajuta se, että mikä tahansa tutkintoa lähtee lukemaan, niin siellähän on aina myös sellainen yleissivistävä osuus. Ei voi lähteä niin, että sä lähdet eläintenhoitajaksi lukemaan niin, että sä luet pelkkiä eläimiä, vaan kokonaisuuteen kuuluu aina metsää, konetta, yrittämistä, kasvia, tuotantoeläintä ja sen jälkeen vasta tulee erikoistumisopinnot. Ihan samalla lailla kalapuolella, niin kalatalouden perustutkinnossa täytyy ensin käydä kokonaisuutta ja ylipäänsä yrittämistä paljon ja sitten vasta keskittyä niihin valinnaisiin ja erikoistua. Opiskelumahdollisuuksia meillä on niin, että meillä voi tehdä kokonaan niin sanotusti perinteisesti koulussa oppimalla. Tietenkin siihen kuuluu koulutussopimusjaksot kaikki. Tai sitten niin, että joku opiskelija tekee niin, että ne on vuoden, tekee pakolliset, ammatilliset, suorittaa vähän ytoja valmiiksi ja sitten ne lähtee oppisopimukseen jo toiselle vuodelle. Oppisopimuspaikkahan on aina etittävä itse. Meillä ei ole tarjota niitä kamalan paljon.
Mutta aina on joitain, jotka ilmoittelee, että nytkin meillä olisi eläintenhoitajalle yksi oppisopimuspaikka heti tarjolla, kun vaan löytyy sellainen eläintenhoitaja, joka suostuu tai haluaa oppisopimukseen ja johon me opettajat koemme, että jolla on valmiudet siihen. Tai sitten on niitä tyyppejä, jotka lähtee suoraan oppisopimukseen ja niitä me ohjataan yhtä aktiivisesti kuin näitä paikalla olevia, mutta toki ohjaaminen tapahtuu Teamsilla tai puheluilla tai sähköposteilla. Ja sitten heillähän on tietenkin myös niitä sopimuksesta riippuen jonkin verran teoriapäiviä koululla. Yhteistä tässä koko luonnonvara-alassahan on tuosta aikaisemmista dioista jo huomaten se, ilmastoasiat on kaikkiin luonnonvara-aloihin, ne tulee kaikissa. Kaikilla tutkinnon osilla pitää perehtyä jonkin verran ilmastovaikutuksiin. Energia tulee vastaan ja luontoympäristö tulee aina vastaan. Oli mikä hyvänsä luonnonvara-alan tutkinto. Ruokaturva ja teknologia sitten eroaa aina valintakohtaisesti vähän, mitä sieltä on kukakin sitten valinnut omiksi valinnoikseen. Se tässä luonnonvara-alalla vielä on ollut mukavaa ja edelleenkin on mukava, että esimerkiksi kaikki tuotantoeläinlinjan valinneet, niin me voidaan luvata, että me voidaan ohjata heille työpaikka. Yleensä nämä meidän opiskelijat työllistyy opintojen lopulla, toisen vuoden lopulla kun on toisen vuoden lopulla, kun lähtee 3. tai 4. työelämän jaksoon, niin sieltä on vastassa jo se työpaikka. Metsäpuolellahan on aivan sama tilanne. Maatalous, koneenkorjauspuolella on ihan sama tilanne. Maaseutuyrittäjillä näille laajentaville isoille maatiloille löytyy koko ajan töitä. Että aina on joku kysymässä niin, että esimerkiksi kun Etelä-Suomen lomituspalvelut haluaisi ihan hirveästi aina saada meiltä valmiita lomittajaksi käyviä, niin meillä tilat on kerinyt nappaamaan ne oppilaat jo siinä vaiheessa, kun ne on valmistumassa. Eli tavallaan työllisyys on luonnonvara-alalla se valttikortti. Palkkaus mielestäni ihan kohtuullinen, koska ei se missään vastavalmistuneella ammatillisen käynneillä vielä päätä huimaavia ole, mutta se, että kuitenkin lähdetään palkoissa, jotka alkaa aika helposti 2, kun puhutaan tuotantopuolella. Mutta sitten taas pieneläinpuolella on pikkasen eri asia. Mutta mitä siis sitten sillä opiskelijalla pitäisi olla valmiuksia? Mä tein tänä aamuna opettajahuoneessa gallupin siitä, että mitä meidän opiskelijoilla pitäisi olla. Tietenkin ihan valtava oppimistahto, ja senhän ne vakuuttaa kaikki, että niillä on. Mutta se, mikä on huomattava nykypäivänä, että arjen toimintakyky on se, mikä on ihan pakko olla luonnonvara-alalla. Ollaan missä tahansa tehtävissä, niin on aina työtapaturmariski, jos henkilökohtainen toimintakyky on heikko. Siksi olisi äärettömän hyvä, että niillä olisi arjen toimintakykyä ja sellainen fyysinen ja henkinen kunto, että ne jaksaa työtehtävissä. Työtehtävät ei vaadi sitä, että siellä jaksetaan olla mikään podari, ei suinkaan, mutta peruselämän kunto, koska esimerkiksi pieneläinpuolella aamulla koiria kun lenkkeilytetään, niin siellä saattaa aamuvuorossa tulla 3-5 kilometriä kävelylenkkejä koirahoitolassa. Niistä pitää vaan selviytyä. Taikka se, että luonnonvara-alalla pääsääntöisesti ollaan aina myös tekemisissä jonkun elävän kanssa, niin silloinhan työpäivä voi olla myös viikonloppuisin. Joillain aloilla työpäivä on 2-vuoroinen ja se tarkoittaa sitä, että ollaan aamusta ja illasta. Se ei suinkaan ole kaikilla aloilla eikä välttämättä aina säännöllisesti, mutta silloin kun ollaan elävän luonnon kanssa, niin silloin se on.
Se, että opiskelija on oma-aloitteinen, reipas, mutta myöskin sosiaaliset taidot omaava. Vaikka ollaan konetöissä tai metsätöissä tai järvellä kalastamassa, niin sosiaaliset taidot helpottaa omaa jaksamista ja siinä työyhteisössä toimimista. Sitten vastaan tulee aika usein myös ajanhallinta, tavallaan kellon ymmärrys, että ihmisellä on kuitenkin vain 24/7. Että jos niin kuin jaksaisi tehdä kaikki ajallaan, niin ei tulisi sit niitä henkisesti ahdistavia hetkiä, kun kaikki kaatuisi muka päälle. Et mikään ammatillinen koulutus ei ole ylikuormittava, jos on opetuksessa läsnä ja tekee tehtäviä silloin, kun niitä annetaan. Luonnonvara-alalla on aina monipuolisia tehtäviä. Yksikään päivä ei ole eilisen kaltainen. Se on se paras puoli. Ei pääse tylsistymään, vaikkakin sitten täytyy olla valmis aina tekemään pieniä ratkaisuja, kun joku muuttuu. Silloin kun ollaan sään kanssa tekemisissä, luonto antaa meille rajat ja sieltä saattaa tulla pieniä yllätyksiä. Ja se ei sinänsä ole pahasta, mutta niistä pitää vaan selvitä. Tärkeintä on, että opiskelijoilla on avoin mieli, valmis heittäytyy kokeilemaan ja yleensä parhaimpia tuloksia saadaan sellaisten opiskelijoiden kanssa, joilla ei ole ammatillisesti kauheasti mitään pohjaa. Ei me vaadita, että kukaan tietää, että mikä on märehtiä, kun ne tulee, tai mikä on lohi tai mikä oli särki. Ei niiden tarvitse sitä tietää. Kaikki ammattiasia meillä opetetaan. Mutta se, että sulla on ne henkilökohtaiset ominaisuudet siihen arjen hallintaan ja siihen omaan kuntoosi niin, että sä olet valmis vastaanottamaan sitä osaamista, mitä sulle annetaan, ja sä olet valmis harjaannuttamaan sitä niissä tehtävissä, jotka on monipuolisia siellä maatilalla, taikka metsässä, taikka järvellä, niin kaikki se menee hukkaan, jos opiskelijan se oma arjen hallinta on hukassa ja opiskelija ei tiedä, että onko hän edes oikealla alalla. Luonnonvara-ala on hirveän palkitseva ja musta ihana. Tietenkin sen takia itse siellä viihdyn ja koko ikäni olen viihtynyt. Mutta ei luonnonvara-alalla työskennelläkseen tarvitse syntyä maatilalle taikka maaseudulle, vaan todella hyviä valmiita työntekijöitä luonnonvara-alalle kehittyy ihan kenestä hyvään, joka on valmis siihen. Nyt on 4 aivan ihanaa esimerkkiä vastavalmistuneista maaseutuyrittäjistä, jotka kaikki oli kaupunkitaustaisia, mutta kaikki valitsivat maaseutuyrittäjän erikoistumisvaiheessa tuotantoeläinopetuksen ja kaikki työllistyivät hämäläisille maatiloille ja kaikilla on vakituinen työsuhde. Ja sehän se meidän tavoite on, että me saataisiin ne kaikki töihin sellaiseen hommaan, mistä ne tykkää. Olen ollut niiden kanssa nyt tekemisissä pitkin vuotta, kun he ovat työpaikan saaneet, niin kaikki ne on tähän saakka ollut tosi tyytyväisiä. Ne on ihan mielettömästi oppinut uutta lisää sieltä. Ja kuten sanoin tuossa aluksi, että aika tekee agrologin ja samalla lailla se aika tekee sen kalastajan tai metsäkonekuljettajan tai eläintenhoitajan. Että kyllä se työelämä opettaa, me annetaan se peruspohjatieto ja opetetaan sitä selviytymistä niistä ongelmanratkaisutilanteista. Mutta se käytännöstä niin kuin siinä meidän opetuksessa, niin meillä on niin paljon käytännössä opettamista, että ei tarvitse olla mieletön lukupää.
YTO-opinnot on niin kuin ainoa, mikä työllistää teoriassa. Siihen me emme voi vaikuttaa. Ja niistä kyllä selviää, kun vaan istuu hetkeksi alas ja tekee. Mutta tässä tiivistetysti, mitä käytäntöä luonnonvara-alan opiskelu on. Kiitoksia, Sari. Yksi kysymys tuli itselle tuossa mieleen. Teillä ilmeisestikin Salpauksessa Asikkalassa niin käytännössä kaikki oppilaat on siellä koululla opiskelemassa, että ei ole etäopiskelua juurikaan. Joo, meillä ei juurikaan ole. Siis ammattitutkinnossa ja erikoisammattitutkinnossa on luennot pääsääntöisesti niin, että ne on joko saa tulla niin kuin livenä tai olla etänä, mutta ammatillisessa perustutkinnossa me vaadimme läsnäoloa ihan sen takia, että siitä yleensä lähdetään sitten myös, jos meillä on 6 tuntia päivän opetuspätkä, niin siitä lähdetään myös sinne käytäntöön ja siellä käydään se käytäntö, että saadaan se perusosaaminen. Toki osa oppilaista niin kuin asuu sitten siinä Vääksyssä, ne on ottanut sieltä asunnon, että eivät ole halunneet meidän asuntolaan, mutta se, että livenä opetuksessa, kiitos. Joo, juuri näin. Niin kuin itsekin aikoinaan olen ollut livenä kaikki kurssit ja käytännön työtähän ei muuten pysty tekemäänkään, kun käytännön työssä opiskelu on muuten kuin livenä paikalla ollessa. Joo. Kiitokset, Sari. Sitten meillä on Helsingin yliopistosta Kari Elo paikalla ja sinulle luovutan nyt tässä kohtaa puheenvuoron ja kerro yliopiston näkökulmasta luonnonvara-aloista. Joo, kiitoksia. Joo, tosiaan olen Kari Elo, työskentelen täällä maataloustieteiden osastolla yliopistolehtorina. Olen tässä tehtävässä jo työskennellyt parisenkymmentä vuotta, eli tässä on aika pitkälti tätä maatalousopettajan uraa takana. Tosiaan meidän maatalousopetus täällä Viikissä, niin voisi sanoa, että ensinnäkin tämä Viikin kampus, missä tämä opetus kaikki järjestetään, niin täällähän meillä on myöskin opetus- ja tutkimustila, meillä on kasvihuoneita, vaan ehkä sellaisen näkökulmana, että mitä kuultiin Sari Jussilan oppilaitoksesta, että on hyvin käytännönläheistä, niin taas sitten tietysti yliopisto-opintoja leimaa teoriapainotteisuus, mutta ehkä niin kuin yliopisto-opinnoista, että me ollaan kuitenkin monella tapaa ehkä opetuksessa, että meillä on aika paljon sellaista, mikä pitää sisällä myöskin niin kuin ihan tällaista käytännön tekemistä, oli se sitten meidän opetustilan pellolla tai navetassa tai jossakin kasvihuoneella tai mahdollisesti jotakin näytteiden analysointia laboratoriossa. Eli tässä sekoittuu ehkä yliopisto-opinnoiksi niin aika paljon tämä toisaalta teoria ja toisaalta käytäntö. No, meillä on 2 ohjelmaa. Kandiohjelmassa aloituspaikkoja on 78 ja meillä on sellainen 300 hakijaa vuosittain. Tähän voin kommentoida myöskin sitä, että oikeastaan nuo aikaisemmat puhujat, mitä otti esille, että esimerkiksi alalle tarvittaisiin lisää opiskelijoita, niin tähän voin yhtyä. Eli me kyllä mieluusti nähtäisiin suurempia hakijamääriä. Ja meillä myöskin oikeastaan hyvin samalla tavalla kuin jo aiemmin tuli esille, niin Kandi-ohjelman opetus se jakaantuu oikeastaan voidaan sanoa 5 suuntaan. Opiskelijan pitää ensimmäisenä vuonna valita, aikooko hän erikoistua kasvintuotantotieteisiin, kotieläintieteeseen, agroteknologiaan
maaperä- ja ympäristötieteisiin tai maatalousekonomiaan. Eli tässä on hyvinkin tällaisia erilaisia aloja ja tämä kuvastaa ehkä sitä, että tässä ollaan hyvin tällaisen niin kuin monipuolisen ja monialaisen koulutuksen parissa, mikä hyvin tietysti heijastelee sitä, mikä myöskin käytännön työelämän tilanne on. Eli maatalous pitää sisällään hyvin erilaista toimintaa, oli se sitten ruoantuotantoa tai sitten myöskin nykyään yhä enemmän myöskin jonkin verran tällaista maatalouteen liittyvää oheistoimintaa tai tällaista oheisyritystoimintaa. Ajatellen vaikka meillä esimerkiksi tällainen niin sanottu green care tai erilaiset viherrakentamisasiat tai vaikka meillä juuri tässä kotieläintieteen puolella, missä itse olen, niin myöskin esimerkiksi lemmikki- ja harraste-eläimet on meillä opetusaloina. Ja jos ajattelee meidän opiskelijavalintaa, niin näistä 78 me valitaan 40 opiskelijaa todistusvalinnalla, eli tässä tarvitaan silloin ylioppilastutkinto, ja sitten 38 valitaan koevalinnassa, jolloin heidän taustansa voi olla periaatteessa mikä tahansa, tai käytännössä useimmiten että tässä koevalinnassa, että he on joko ammatillisen tutkinnon suorittaneita tai sitten he on ylioppilaita, ja vieläpä joskus jopa joku myöskin agrologitutkinnon suorittanut haluaa hakea myöskin tässä valinnassa. Ja tässä tietysti painottuu varsinkin siinä todistusvalinnassa aika pitkälti sellaiset aineet kuin matematiikka, äidinkieli, biologia, kemia, fysiikka. Eli tässä ehkä niin kuin tulee vastaan tämä maatalousalan, ehkä voisi jotenkin sanoa, että nyt pääasiassa puhutaan ruoantuotannosta, ja ruoantuotanto tietysti maataloudessa se viime kädessä hyödyntää biologiaa, kemiaa, fysiikkaa, sen alan perusteisiin. Opinnot johdattaa aika syvälle, tai sieltä haetaan sitä asiantuntijuutta. Ja valintakokeessa siinä aika lailla samalla tavalla siinä yhtä lailla korostuu biologia, kemia, fysiikka ja sitten jonkun verran myöskin tällainen maantiede, yhteiskuntatieteet. Eli oikeastaan aika monialaisesti tässä valintakokeessa testataan sitä osaamista, vaikkakin jossakin mielessä, että siinä kyllä se määritellään myöskin niin, että ne kysymykset perustuu pitkälti niin kuin sellaisen lukion, voisiko sanoa, siihen pakolliseen oppimäärään, eli näihin tietyllä lailla voisi sanoa kuitenkin aika suppeisiin kursseihin esimerkiksi, mitä vaikka kemiasta tai fysiikasta tarvitaan. No sitten tietysti kantista lähes kaikki jatkaa maisteriohjelmaan, eli maatalousalalla varsin harvoin maataloustieteiden kandidaatin tutkinnolla kukaan työllistyy. Ja tällöin sanotaan, että tähän meidän maataloustieteiden maisteriohjelmaan niin vuosittain tällainen 30-40 opiskelijaa siirtyy meidän omasta kandiohjelmasta. Ja sitten muutama tulee muista kandiohjelmista ja sitten myöskin, että talvihaussa meille voi hakea, mutta silloin tietysti niin kun oikeastaan tässä haussa vaatimuksena on esimerkiksi se, että on agrologin tutkinto. Ja tässä haussa, niin sanotussa talvihaussa meille tulee myöskin kansainvälisiä opiskelijoita, eli meidän maisteriohjelma on monikielinen, tarkoittaa, että opetus on pääosin englanniksi. Opiskelijat saa tehdä tietysti suorituksia suomeksi, ruotsiksi tai englanniksi. Ja maisterivaiheessa meillä on kaikki nämä aiemmin tuossa kandiohjelmassa nähdyt alat, kasvintuotanto, kotieläintuotanto, agroteknologia, maaperä- ja ympäristötieteet, eli maatalousekonomia puuttuu. Ja tämä selittää myöskin sitä, että
kandiohjelmasta ei siirry sen enempää kuin se joku vajaa 40 opiskelijaa, koska maatalousekonomian koulutus on sitten toisen osaston, taloustieteen osaston vastuulla järjestää maisterivaiheen koulutus. Ja ehkä lyhyesti vielä tuosta työnkuvasta. Olen pitkään tehnyt osana omaa työtäni myöskin tällaista uraseurantaa tai ollut mukana seuraamassa sitä tilastojen kokoamista, mitä yliopistot tekee omien valmistuneittensa työllistymisestä ja jossakin mielessä myöskin siitä tyytyväisyydestä omaan tutkintoonsa. Tästä voisi ehkä sanoa sen, mitä tuli oikeastaan aika mukavasti myöskin jo aiemmat puhujat otti esille, että työllisyystilanne on hyvä. Sanoisin, että meillä on 2 tällaista mittauspistettä vuosimaisteriksi valmistumisen jälkeen ja 5 vuotta valmistumisen jälkeen. Ja noin viime vuoden tai muutaman viime vuoden tilastoja kun katsoo, niin voi sanoa, että 5-7% on vuoden jälkeen valmistumisesta työttömänä, mikä on selvästi vähemmän kuin Suomessa keskimäärin. Ja 5 vuotta valmistumisen jälkeen puhutaan tällaisesta alle 2%, eli tilanne on oikeastaan erittäin hyvä. Tai ennemmin jopa niin, että meillä olisi oikeastaan joillakin näistä meidän aloista, esimerkiksi kasvintuotannon tieteissä, että kysyntää tuoreille maistereille olisi kysyntää enemmän kuin oikeastaan meiltä valmistuu tällä hetkellä. Se löytyy kyllä maataloustieteiden kandiohjelma nimellä esimerkiksi löytyy meidän koulutusohjelman verkkosivu, mistä löytyy tällaisia opiskelijatarinoita ja alumnien haastatteluja, mikä vielä ehkä sieltä löytyy aika hyviä tällaisia eläviä esimerkkejä siitä, että minkälaisiin työnkuviin ja tehtäviin meiltä valmistuneet on sijoittuneet. Tämä oikeastaan lyhyesti tästä meidän järjestämästä koulutuksesta. Vastaan mielelläni kysymyksiin. Kiitoksia. Kiitos Kari. Toi on ihan mielenkiintoinen asia toi työllistyminen, että noin todella hyvin voisi sanoa, että ihmiset, opiskelijat työllistyy luonnonvara-alan opiskelujen jälkeen ja se on mikä on niin kuin opiskelijan kannalta hyvä asia ja se on hieno juttu. Päästään sitten tämän päivän esityksessä ja asiassa niin tuonne loppuvaiheeseen ja yhteenvetoon ja kiitokset tässä vaiheessa Sarille ja Karille esityksistä ja kouluista terveisistä, niin koulujen terveisistä ja opiskelupaikkojen terveisistä, niin hyvä kuulla, että alalla koulujenkin kannalta niin näyttää olevan edelleen vahvaa kysyntää. Tuohon Elina laitto näkyviin Mentikyselyn mielikuva luonnonvara-alan opiskelusta tämän iltapäivän jälkeen. Ehkä oli jonkinlainen mielikuva teillä aikaisemmin. Ja nyt tähän voi laittaa useitakin vastauksia, niin että muuttuko mielikuva tai tuliko jotain aha-elämyksiä lisää ja olisiko jopa luonnonvara-alasta sellaiseksi, mitä voisitte entistä enemmän opinto-ohjaajina niin oppilaille suositella ja toivottavasti näin käy ja saadaan lisää opiskelijoita luonnonvara-alan kouluihin hakemaan ja sitä kautta näitäkin aloja eteenpäin viemään.
alkaa olla aika tuossa loppupuolella, niin sellaisia varsinaisia uratarinoita ei nyt sitten tähän sen enempää käydä läpi, mutta tuossa varsinkin Sarin esityksessä niitä jo osittain sivuttiinkin, että hyvin ovat opiskelijat työllistyneet ja taustoilla ei ole väliä silloin, kun opiskeluinto on kohdillaan ja halu kehittyä löytyy, niin mahdollisuuksia on monipuolisesti vaikka mihin. Tässä vaiheessa voidaan todeta, että erittäin paljon kiitoksia kaikille osallistujille ja terveisiä niin voitte välittää muillekin oppilaille ja työkavereille, että näitäkin vaihtoehtoja on olemassa ja kannattaa tutustua ja tietoja ihan varmasti saa, jos haluaa sitä löytää. Toivottavasti tästä on ollut teille sellainen apu, mitä lähditte myöskin hakemaan ja Megaboost-hankkeiden ja tuottajaliittojen puolesta, kaikkien tuottajaliittojen puolesta kiitän teitä kaikkia